Oikein hyvää päivää kaikille ihmisille ja tervetuloa takaisin Infernomancien pariin vihdoinkin. Ja näköjään meillä on täällä ystävä tullut käymään. Ai vitsi, mun ääni on mennyt suoraan, vaan me striimasin tosi pari päivää sitten, tai no päivä sitten suunnilleen, niin mulla on ihan ääni mennyt, mutta ei välitetä siitä. Tänään me pelataan Infernomancia. Ja se on tarkoitus sanoa tolleen, sillä se on niin infernomainen kaivospaikka, että se on oikeasti tarkoitus sanoa tolleen. No ei sitä pakko. Mutta nyt mun pitää rauhoittua ja meidän pitää oikeasti palata siihen, mitä viimeksi olisi ikiajat sitten tapahtui. Siihen tapahtui niin, että me kuolin suunnilleen johonkin ehkä 100 palikkaa tonne päin. Ui. Älä siis sniikkaida siellä yhtään kuule. Et yhtään. Okei, hyvä. Me kuolin suunnilleen 100 palikkaa tonne suuntaan tuolla paikassa. Niin tota, se ei ollut kauhean mukavaa, joten me sain haettua mun tavarat takaisin, että kyllä ei mitään ongelmaa, mutta tota, me melkein kuolin siinä prosessissa tosin. Onneksi, hei, nyt ihan rauhallisesti. Okei, kiitos. Hyvä. Melkein kuolin siinä prosessissa tosin. Että ihan varovasti mun pitää mennä tästä. Siis toi paikka, se on kuoleman loukku. Mut siellä on varmaankin, se on varmaan just, niin. Häivypä nyt siihen siitä. Niin tota, kun toi paikka, niin jos se on niin kuoleman loukku, niin siellä on varmaan melkein pakko olla villa. Ja tää on tosin hieman häiritsevää, kun nämä pilvet menee tässä läpi. Täällä ei oikeastaan näy paljon mitään. Hieman rasittavaa. Hieman vain. Mutta, okei, eli jos mä nyt tota... Lähetään vaan... Ui, endermiehiä. Nyt joku suuttu mulle. Ei kun nehän vaan pitää tota ääntä nykyäänkin. Kyllä lähet zombi. Jäi. Sie kans. Hupla. Näin. Eli jos mä nyt vaikka vähän valastaa tätä aluetta, ettei kaikki maailman pahuus... tiivistyisi tähän yhdelle alueelle, mikä olisi aika hyvin terveellistä mun oman elämäni kannalta tässä pelissä. Niin kuin näette, täältä tulee... Siis toi on Cave Spider, mistä se oikein tuli? Mistä se oikein tuli? Mä haluan selityksen heti. Ai se tulee tuolta puista, okei. Okay. Mä en oikein tykkänyt kyllä tästä. Mä en halua lähteä tän paikkaan kauemmas. Siemet pois. Tuhma. Hyvä. Taas me kuolen ton Enderman. Se ei oo kiva ääni. Se ei ole kiva ääni. Miksi pitää tätä ääntä, jos se ei oo vihan mulle? Tässä ei nyt oo minkäänlaista järkeä. Ja tää on muuten se alue, missä mulla silloin lakas ennen aika hurjasti. Mutta kuten näette, niin... No problem. Koska... Ai niin! Spidereita. Nyt kauemmas. Okei, mennään nyt vaan pois täältä. Spavnereit. Menkää pois. Mä oon niin harvinaisen hyvä tässä pelissä. Miten mä onnistun tekemään näin jo nyt? Hetken, onks toi instant help potioni? Kokeillaan sitä. Mä en ehtinyt kokeilla sitä. Palaan aivan juuri. Todiin! Olemme palanneet ja tota... Joo. Mie... Putosin tässä samaan rotkoon, mihin äskenkin, ja kävin hakemassa mun tavarat. Mutta kävi ilmi yllättävästi, että siellä onkin tuhansia Cave Spidereita. Jee! Ei oikein, se on ihan kauheita. Joten tästä ei ole mitään järkevää tietä ulos, muuta kuin kaivaa itteni ulos, sillä mä seinään vasten tässä niinku tälleen. En ookka! Väärä seinä! Mikä pois? Väärä seinä!
Se ei ollutkaan oikea seinä. Ei oo totta. Se oli se, minkä mä just tein. Eli tää on oikea seinä. Hyvä. Loistavaa. Ja nyt me vaan kaivan ylöspäin. Ja me ei käytä siihen näitä puuta, koska puu on arvokasta. Noin, alkaa mennä jo korkeammalle. Hyvä. Te ette varmaan näe mitään, mutta älkää huoliko, en näe miekään. Noni, siellä on jo pinta. Hyvä. Loistavaa. Ja nyt mennään ylös. Toi ei näytä hyvältä. Toi ei näytä kivalta. Mikä toi on? Toi näyttää turvallisemmat paikat kuin tää. Oh no. Miksi täällä on näin paljon spavnereita? Miksi? Miksi? Tuhoudu. Tuhoudu. Kiitos. Sitä on Lapista. Mitä me Lapikselta? Eihän se ens mene siihen Victorin monumenttiin Lapis. Ei, tässä ei nyt ole oikein järkeä. Tässä on kyllä aika paljon puuta tässä alueella. Pitäisikö me niinku käyttää sitä hyödyksi tai jotain? Au! Oh, mistä siellä? Pikku paskeen oikein tuli tänne. Mä pois. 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 No niin rasittavin. Okei, spiderit. Niitä ei pysty sietämään. No, mitäs täällä alueella on oikein? Käys katsomassa tää. Tää on niinku tällainen yksinäinen tunneli. Täällä on varmaan jotain. Oh. No yksi positiivinen asia on, että me ei näy yhtään spawneria vielä. Okei. Onks tää niinku tällainen rauhallinen paikka? Ahaa. Toi näyttää aika lupaavalta. Lehtiä. Wow. Ja mulla on muuten tällä hetkellä vaan fast-asetukset, koska toi alue, toi äskeinen alue, se on siis ihan oikeesti. Jopa mun tää uusi kone, missä on tää uusi näytönohjain, niin sekään ei meinannut kestää sitä aluetta. Missä on mun pihvit? Tossa on mun pihvit. Onks mä ihan sokee? Herran aika. Mietin niitä varmaan hetken aikaa tossa. Ensin mun uusi kone, missä on tää uusi näytönohjain, ei meinannut kestää. Että varmaan olisi kestänyt, mutta emme halunnut niinku sille yrittää, että tästä tallauksesta tulisi huonolaatuinen. Siis hullu alue. Dodi! Täällä on sit niinku redstone ja ai. Minusta tuntuu, että toi ei oo kyllä spavnerista kotoisin tämä herrasmies. Noin. Okei. No tää on normi spideri kerrankin. Loistava. Tuo on lapisorea muuten. Melkein jo ens käydä accidentti. Tää on niinku jännä alue. Mitä mun on tarkoitus tehdä täältä? Onks tää niinku vaan tällainen hurja luola? Hetkinen, onko tämä aitoa kiveä? Tiedättekö mitä, hyvät ihmiset? Me löysimme juuri aitoa cobblestonea. Mitä me on yrittänyt etsiä jo viimeiset 14-13 jaksoa tästä mapissa. Joten me aion ottaa sitä kyllä. Tällaisen reilun kasan tästä. Ja tää vaikuttaa niin rauhalliselta paikalta, että tänne voi tulla niinku ihan millä vaan takas. No me heitän pois, koska ne on aika turhia. Entäs tää lapis sit? Miten me tänkin... Aina kun ei puuhakun saa lapista. Saaks kivihakun lapista? Kivihakullahan saa lapista muuten. Loistava idea! Kivihakullahan saa lapista. Ja nyt mulla on kiveä, mistä tehdä hakku. Hienoa, hienoa. Tehdään vaikka kaksi oikeastaan suoraan. Eli nyt minä pystyn tekemään loputtomasti hakkuja, koska minä löysin kiveä. Loistavaa. Joo, täällä saa lapista. Miten minä Lapiksel teen? Eihän Lapista ole en siinä Victorin monumentissa. Onko tässä nyt minkäänlaista järkeä? Jos minä nyt vähän otan, niin ei sen tietysti haittaakaan. Jollekin tulee tietysti varmaan heti mieleen, että no siihen pystyt värjätä sellaista villaa siniseksi, sit sä saat sen siihen monumenttiin. Ei se ole sallittua. Lukekaa tämän mapin säännöt.
Se ei ole sallittu. Niinku mikä alue tää nyt sit on oikein? Melkein putosin. Hetken, onks mun Feather Falling 4? On. Viipim. Puolitoista harttia. Oh. What is this? Is this a spawner? Multispawner? Mikä tää tämmöin on? Dodi! Nyt sit luuttii sit löytyi täältä. Hieno. Pistetään nää roinat tonne. Miksi mulla on kaksi minecarttia? Niitä mä en tarvi. Noin, toi tonne ja tää tähän ja toi tohon ja toi tohon ja toi tohon. Kultainen omena. Loistava miekka. Turha miekka. Diamond bootsit. Iron leggingsit. Kyllä, kyllä, kyllä. Tehdään niin, että laitetaan ne leggingsit jo päälle heti. Nää on niin turhat jo tässä vaiheessa. Pihviä. Enchantti bottleja. Ai niin, mulla on niitäkin jo. On niitäkin jo liikaa. Nuolia. Noita en tarvi. Iron helmetti. Mulla ei ensi ole helmetti. Dodi. Kaksi enderpearlia oli hyvä. Mä tuhlasin ne silloin ne mun kaikki, niin me saan nyt takas. Loistavaa. Bottle of Enchanting. Sandstone. Me tarvii muuten palikoit. Mulla ei ole yhtään palikoit. Tehdään näin. Niin, emme sen chestillä. Hyvä. Pihviä. Palikoita. Mut se on kultamiekka, emme sit ole. Kello. Me otamme sen. Koska kello voi olla hyvinkin hyödyllinen. En kyllä tiedä tosin oikein mihin tarkoitukseen, mutta whatever. Okei, mennään tutkimaan vähän nyt tänne päin. En tiedä, miksi kello on minun hotbarissani. Tehdään me näin. Että mitäs kaikkea tää nyt oikein? Hello, zombie mies! Hello. Mitä tää on? Onks tää hiekkaa? Eikö tää on save? Mitä ihmettä savea? Miksi joku halusi laittaa tähän saveen? Sitä minä en tiedä. Mun pitäis kysyä sitä jotain. Oh, hello. Jaa, täällähän näit nyt. Täällähän te ootte piileskelly. Oh, no, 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 no. No tuohon sitten näköjään itse oman lähteen. Miten sille ei mulle väli sitten. Mie unohin ottaa sen mun hakun tohon toolbariin. Näin. Tää on supertuhoamishakku. Dori! Älkää nyt leikkikö, kuulkaas tässä. Dodi, hyvä. Älkää sit leikkiä, kuulkaas. Ja siihen. Hei! Sieto sallittu täällä. No et kyllä siekää, vaikka se on vähän tyhmempi. Noin, noin, noin! Melkein onnistun tuhaamaan kaikki. Noin, hienoa. Hienoa, hienoa työtä. Loistavaa työtä. Onko täällä lisää spawnereita? Onko? Vähän kuulostaa siltä. Tää näyttää paljon kivemmalta alueelta. Räjähän nyt vaan, emme haittaa. Dodi! Nyt te spawnerit sit löyty. Nyt mä vaan juoksen pois. Ja vaan juoksen pois. Siis mikä tää tämmönkin alue on? Onks tää niinku joku toinen alue? Pääseekö tästä johonkin niinku intersectioniin? Ai. Mä en ikinä osaa tapella näitten tyyppien kanssa. Mitä ihmettä? Ihan niinku tolleen muutama hassu spawneri vai? Ihan niinku tolleen muutama hassu vai? Mitä ihmettä? Jos me menen tänne puuhun, olis sallittu. Mä en oikeesti halua mennä ens tonne. Miksi täällä on näin paljon spawnereita? Oh no. Oh no. Oh no. Let's run. Tuolla on paljon kivaa kaikkea. Okei, mut mä en nyt ala puuttumaan siihen. Älä jaksa. Älä jaksa! Mitä tää on? Mikä on tämä? Tää ei oo näköjään mikään. Mä luulin, että tää on joku salainen paikka. Oh no.
Get away, get away. Menkää pois. Kultainen chestletti. Mut just rikkaan tuki se. Loistavaa. Mihin se meni oikein? Noin ja noin. Hyvä. Mikä tää paikka on oikein? Miksi Glowstone ei ole Glowstone? Musta niinku pilvi tässä kohtaa. Häiritsevä. Pilvi. Mene pois. Hello. Minkä takia tässä miekäs on knockbackia? Se on niinku vaan rasittavaa. Kun ei pysty fightaamaan hyvin vihollisia. Siis mikä tän alueen tarkoitus on? Missä täällä on niinku villa? Missä täällä on seuraava alue? Mä en ymmärrä. Mä en ikinä ymmärrä näitä tällaisia alueita. En mä tiedä, onko näitä useampia ikinä ollutkaan, mutta tota... Siis kun tähän niinku tällainen aivan turha alue. Täällä on vaan paljon tavaraa. Mutta ei mitään muuta niinku sellaista pelin edistykselle... Oh, come on nyt. Pelin edistykselle hyödyllistä. Au. Ja taas täällä. Taas mennä. Taas mennä! Tuo oli kyllä ehkä tyhmin asia, mitä mä oon tehnyt tässä koko päivässä. No jaa. Mä ehkä mietän sen sitten tähän. Kun me on näköjään ottaa sängykin mukaan ja spawnata sinne. No. Mun pitää taas käydä hakemassa mun tavarat näköjään kohta. Jee. Yeah. Mutta ei se mitään. Ei se mitään. Mun kanan näköjään kasvanut. Hyvä. Mutta ei se mitään. Toivottavasti nautitte tästä jaksosta. Jos nautitte, niin muistakaa painaa sitä like-näppänsä. Se tukee mun kanavaani loistavasti, että me tykkään siitä, kun tulee paljon likeja, koska se meinaa, että tykkäätte mun videoista. Ja se on aina mukavaa, kun kaikilla on kivaa. Hyvä. Joten nähdään ensi kerralla ja näkemiin.